No niin, moro. Tänään pelataan Minecraftia nyt mä koneen. Nyt ottaa valokuvia. Kumpa mä löytäisin kanan? Itseä loukkaan. Ui! Piip! Joo, elikäs tämä Minecraft on PlayStation 3. Näin sitten tän minun vuoden sisällä olevan talon tuolla. Se on semmonen pro-paska ja asia. Hetkinen, tässä menee vähän. Ai, kato Leevi. Moro. Moro, mitäs sä duudaat? Tulin tänne esittelemään YouTubeen, että minun kotioni Esittele munkin! no niin, eikä siinä ole. No niin, eli tässä on mun talo. Sitten mulla on täällä yläpeli. Ui, Vektu! Siinä on vähän valkoista mattoa. Nyt mä voin esitellä sitä Leevin talo. Leevin talo on tässä naapurissa heti tämmönen tylliskaska. Ei pahalla. Tässä on vielä Luka. Tässä on vielä. Tää on niinku Luka ja tässä on sen talo. Mitäköhän se Paistuuko Luka sun tulee? tiivi? Paisti. Joo, ok. Ai kiitos. Anna mullekin. Ei. Oi! Anna mulle yksi. Syö itse! Not fast. Otta ovet kiinni kun tuut tänne. Mä laitoin mun ovet. Mä sanoin mun. Mä laitoin sun ovet. Mä menen kaivoksille, vaikka ei oo hakkua. Pitääköhän mun tehdä vene, kun se on oikein laituri. En mä tiedä. Nyt päästäis veneretkille. Everybody Ei mua kiinnosta. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Mä tipuin veteen. Onks tänne onks pojat rakentanut tänne jotain lisää? Ei. Nyt pitää ehkä kerätä sitä villaa. No miksi et sä tuu tonne kaivoksille? Ei jaksa. Oikeesti. Kato mun elkkoja. Onks se noin vähän elkkoja? Sulla on piivi. Okei. Mä voin tulla sinne. Anna mulle ekas yksi pihvi. Sulle. Ei kun okei, mä annan sulle. Joo. Ja antaa mulle, kun mä näytän pehmoa sulle. Kaivoksille muuten. Mä annan Lukolle yhden. Miten sä vieläkin tossa asennossa? Joo, haittaako se? Se on ihan ota. Mä vaan pyllistän sulle koko ajan. Ei kiinnosta. Ei muakaan. No niin. Nyt pelaa Lukaa tässä. Morjesta, morjesta. No, katsotaan. Hihi. Surkeeta. Tesi jotain.